finishaa Antti. Oh shit, not good. Natti. Tuli suoraan päähän. Täällä mulla on täällä läpi. Mulla on jo hiiliä. Antti varossa auto. Ai se Mä luulin, että se on joku teistä! Älä Lähde saatana. vittu mukaan. En vittu lähe. Niinku mitä helvettiä. Vittu katsotaan ne kortit edes. No ei me nyt kereetä, on kiire. Et vaan kuole, kun siellä me vedetään vittu hyvin tässä. Vittu. Selvä. No joo. Joo justiis. Oisinkin lähtenyt. Saa turretin muuta. Niin justiis. Ja tää dealeri on ihan paska. No Tää niin niinku- on tää vitun no F skive. No joo, vittu. Tää tykkää kävästä liikaa. Kävään lahjonnut. Kamala varookama. Oli kävään lahjonnut jonkun halvan huoran tosta, niin se antaa sen. No niin, ja nyt sitten vittu pojat. Lähetä tolle linjalle. Suoraan. Tuolla. Jää vittu suora tossa. No niin, no vitonen ja 7, niin se on ollut suora. Tätä teetkö mä? Antilla on vitonen ja 7. Wow. Siis mitä vittua? Niin. Vittu Vittu jos kävellä on vielä yksikään pocket pair, niin mä leftaan tästä pöydästä. Mä No niin, ja vittu fold. Ei nyt foldailla, ei kun lähetä täältä, me ei päästä ikiin, no niin. Niin, mä vaihan pöytään. Mä luon uuden pöydän. Ja tapa pöytään. Mä luon uuden. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Vittu mä se just kesken kaiken. Meanwhile. Ammut kyytiin! Mulla on 3 HP:ta BTV. No mä voin antaa sulle. Tai jos jollakin on jotain. Are you sure? Run. Voiko joku ottaa ilmasteen? Ottakaa vittu jotain Meanwhile. Selvä. Siikattaa temppu. Yes, what's up? You got something in your nose.
No niin. Siis mä voin luvata teille, että tää biisi parantaa tehoa. Se ottaa sen kärryn. Missä vitussa se kärry? Sen näköjään imaa sen kärryn. Mikroidi. Turhaa steppaata. Emotional damage! Se oli koko ajan. Mikroidi. Vaan. No, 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 no! En mä mitä vittu. Dorime. Sitten se vitun äijä putos alas ja kuoli. Ei vittu mikä Antero. Noniin, nyt se tuli pois sieltä. Bombokat!